Kiitos, otetaan vielä yksi. Elokuvan teko jatkuu. Hieno ilma kuitenkin. Elokuvan teko. Kotiin siis. Sieltähän me tultiin. Mitähän se höpöttää? En tiedä. Ainakaan kuulin. Menkää sinne rinteeseen. Niin se on ihan selvästi pitänyt olla tällä lenkkä. Aha. Taideteokselta. Missä täällä on taideteos? Onko se toi? Ja parasta toi häkkyrä on taideteos. Mikä sen nimi on? Niin, ollaan kohautus. Ei saa häiritä elokuvan tekoa. Kävi usuttamassa naisen pois kävelemästä. Tuolla kaukana on kuvaajat. Pitkät rajat, päivykävät. Action eli voittelasta liikkeelle.